Kevitsen kaivos sijaitsee Sodankylässä noin 40 kilometriä Sodankylästä pohjoiseen ja me tuotetaan täällä noin 10 000 tonnia nikkeliä ja noin 20 000 tonnia kuparia. Kuparissa meillä on noin 0,35% ja nikkelissä noin 0,29%. Pitoisuudet on sellaiset, että me ei pystytä olemaan kannattavaa, ellei me saada tätä kaivosta pyörimään kokoaikaisesti. Tämä nimenomaan korostuu, kun metallien hinnat on alhaalla. Huoltoseisokeissa olennaisin asia on, että me saadaan puristettua se mahdollisimman lyhyeksi ja sitä kautta maksimumaan meidän käyntiaika. In the past year we have had competitor liners in the mill, which we have changed out. We have also life cycle service agreement with the customer. The development path has been for Kevitsa so that the first relines took them 11-12 days or a long time for these mills. And we have now been able to cut the reline time significantly. Käytettiin aikaisemmin tavanomaisia vuorauspaloja, jolloin nostopalkit ja vuorauslevyt oli kaikkia yksinäisiä osia. Meillä oli 1187 osaa myllyssä ja vaikka me pystyttiin puristamaan se vaihtoaika siten, että per osa kesto oli vain 5,9 minuuttia, se siitä huolimatta tekee noin 5 vuorokautta seisokkiaikaa, mikä ei ollut meille hyväksyttävää. Now since we put in our design, the Metso Megaliner will improve the shutdown time even more. Metso Megaliner-konsepti on se, millä me pystyttiin vähentämään meidän osamäärä huomattavan pieneksi. Meille tulee noin 400 osaa kokonaisuudessaan ja tämä kaikki muuttuu, seisokki lyhenee ja sitä kautta meille tulee lisää käyntitunteja. Ja me pystytään lisäämään meidän kaivoksen elinvoimaa. It's less downtime with Metso Megaliners. In addition to that, you don't need as many people inside the mill when you're doing that reline, which equals safer work. Turvallisuusnäkökohtana Megalinerissa on se, että ne kiinnitetään ulkopuolelta, jolloin se kaiken maailman hakkaaminen ja takominen jää pois. Se on pelkästään, että pulttitiiritti pyöräytetään myllyä, pala tippuu alas. Näin ollen se on huomattavan paljon turvallisempi irrottaa kuin nämä perinteiset osat. I believe for the customer, Metso is all about bringing solutions. And with the right people and their knowledge, I think we have been able to do that for our customer here at Kevitsa. Toistaiseksi yhteistyön toiminnan äärettömän hyvin. Pelkästään työsuunnitteluvaihe on hoidettu erittäin ammattitaitoisesti. Palaute seisokista ja yhteiset kehityskohteet listataan selkeästi, jolla me voimme yhdessä viedä tätä koko asiaa eteenpäin. Tämä kääntyy edelleen lisäkäyntitunneiksi, pienempinä kustannuksina ja parempana suorituskykynä sekä turvallisempana lopputuloksena. We have proven that we're able to improve shutdown after shutdown and we're interested in the customer and to improve their production and decrease their downtime. Toistaiseksi meissä on porukka suoriutunut työstänsä äärettömän hyvin. Paras ryhmä, mikä meillä täällä on ollut.